oikee eri plus. Ensimmäinen oikein nopee ja 5. Oikee eri plus perään. Ja vasen eri. Ja oikee eri 4. Vasen K kirraa pitkä 6. Oikee eri plus pitkä 7. Ja vasen K 8. Oikee täys ja vasen eri 8 1. Ja oikee K plus 8. Ja oikee nopee ja vasen nopee plus muista 150. Saatanat on luika. Vasen K plus 101. Vasen nopee miinus 6. Hyppy nopee heti oikee nopee. 9 oikee eri miinus 150. Hyppy nopee miinus heti oikee eri 81. Ja oikee eri 91. Vasen K plus 4. Vasen K 501. Hyppy, vasen laita täys miinus, jarru, heti oikee nopee. Hyppy, vasen laita täys miinus, jarru, heti oikee nopee. 9. Vasen täys 4. Oikee täys miinus 6. Oikee nopee 5. Vasen eri 8. Ja vasen nopee 6. Ja oikee eri plus 6. Ja vasen täys 7. Oikee eri plus 5. Vasen täys miinus 101. Vasen eri plus 8. Ja vasen eri 8.